Ei vittu, mä pysty hengittää. Mä pysty hengittää. Onko se sieltä liekkiä keskellä? On, istuu vaan. Se hiiltyy paikalle. Ei kun sun elossa mitään. Kattoo vaan, että ei saata. Vittu hiukset paloo päästä. Nuoli töröttää päästä ja äijä ihan mustana. Joo, täyskäsi meikän pottipojat. Ei jumalauta. Otan mä ton nuolen pois tuosta. No pitää dynamiitti tekeekö sekään mitään? Mihin se meni? Se siellä pöydällä. Ei saata. Evalleen snurri. No vittu tuli investigate. Pokeris on available. No en ihmittele vittu. Eilen ampuin poliisia, niin tuli tuo mikä se oli? Animal Crossing. Niin.